Morjensta. Se on ensimmäinen huhtikuuta ja aprillipäivä edelleen. Illaksi alkaa kyllä kääntyä. Pikkusen tein vielä kevättä. Pengoon, kun jumalata oli mettietillä minun halakopinossa vielä lunta. Niin lumilingolla vähän linkosin tuosta ja noita löytyi sitten näitä puita muutamia tuolta. Ja nuo on vähän jäisiä, niin ne jää, tai aika paljon, niin ne jäävät tuohon ulos. Sitten kaivelin tämän tuolta tallista ja se lähti heti pelloon. Ei ollut muuta kuin napista vaan lähtöä heti. Tämähän minä rakensin tähän tämä yksi. Tässä oli semmonen jännä kaksi vipua. Tavallaan yksi vipu, mutta se oli kaksi vipua pystyi niinku käyttämään. Tämän tein tähän. Mä oon kätevä. Tässähän näitä nyt ois näitä pölökkyjä. Muutama ajattelin halakkoa kokeilla, että pelloo vehkeet. Mä oon jo vähän kuivannut piästä tässä, kun aurinko ottanut. Otan teille tästä pienimuotoisen videon sitten. Se on sitä aikaa nyt. Alkaa pölökky huilloa. Tuolla on ihan nätti niitä napsutella tästä. Mä niin sen ne kirveillekin osaan. Mutta tuolla tullut aika äkkiä kuitenkin. Nämä on sen kokoista, että mä varmasti aika mukavasti mennään. Ei tarvii niin älyttömiä. Ja ajattelin, että jos tuolla halakos sitten, niin menisivät suoraan tuonne pinnaan. Sitten siirtää tuota konetta tänne päin, kun rupeaa pinoa kasvaa. Mutta joo, minä vaan tämän tuohon teille vähän kuvaamaan, niin kokeilla, että saadaanko mitään aikaiseksi. Tulluuko pelkkeä vahinko. Mutta eiköhän se tuosta näätä meille. Joo, pannaahan nyt tuota niin kokeilla, että halakko. Halakkiko puu vai kone? Aha. Ensimmäiset puut meni hyvästi. Rutiina vaan kuuluu. Musta on oikee pölökkö. Vähän oksiakin näkyy olevan. Ei kyllä antaa tuutella vettä. Tuokki. Tuota halakasta lähtee.
loppu puu. Pitääkö se hakkee vielä muutamaa pölökkä? Tässä me en ole. Aha, alkeet lähtee kiinni. Vähän oksane. Joo. Siinä meni nyt noissa pölökyissä 6 minuuttia. Mutta ei sen pitempää. Kyllä tämä noppeus riittää tällä ihan riittävästi. Sitten siinä sattuu vahinkoja, jos se tulisi oikeasti tuo paljon kovempaa kuin luukistella. Tuo sylinteri. Ja sitten se pallaantuu kuitenkin yksinä. Te voit sitten sillä aikaa vaikka pinota tässä tai muuten vaan. Mutta kyllä siinä minusta tämä on ollut oiva peli. Yksi parhaimpia meikäläisen ostoksia, mitä mulla on. Niin tuohon pitää pultti laittaa. Tähän niin se tarttuu tuonne kuppiin sitten. Onko se muuten ehyt tuo? Se voisi olla ehyt tuo kierre. Tää voisi käydä kahtumassa, niin ottakeepas vähän. Joo, nyt siinä on lukitusmutteri laitettu ja tiedän vaikka se pellaisi. Tää siihen uusi laitto, jos se ei tuo ota. Eiköhän. Se on muuten väärinpäin varmaan. Pitääkö meidän vielä kiänteisiä? Joo, no niin, nyt se on ottava puoli. Tämä on vähän vientynyt, tähän pitäisi uusi terä laittaa, että ostoo minun kun muistis. Eiköhän se vielä asiassa aja. Nuo voisi panna tuohon pinnoon, niin jääp siisti työmaa sitten aloitella. Ja reissun vähän tähän päälle, niin se jääpi sitten tuota oottamaan pääsiäistä. Varmaan mahdollisesti pääsiäistä, nämä pitää vähän, jos on hyvää ilmaa, niin napsutella tässä. Mutta minäpä spinnoon vedän nuo puut, niin kato ottaa. Joo. Sepä on nyt siinä, se jääp oottamaan. 50 klapia tuli siitä. Nyt 6 minuutin halakomiselle.
pieniä, en ihan niitä laskenut riukuja, mutta eiköhän se vauhti riitä. Siitä se vaan pino kasvaa. Hyvää peliä. En voi muuta sanoa. Tämähän on Timko merkiltään silloin ostettu silloin monta vuotta sitten. Mutta ollut ihan luottopeli kyllä. Mutta eipä mitään. Hyvää lauantai-iltaa kaikille vielä ja minä lähden saunaan ja palaan tähän uusilla videoilla taas. Morjensta!